On lunta tulvillaan, raikas talvisää. Missäs himpurassa ja kimpurassa ne tontut taas luuraa? Ei näy, vaikka minun mielestä me kyllä sovittiin, että tässä heti kyllä kohta nähdään sitten tontut! Sokea. Eikä näy, vaikka katselen. Mutta ketään ei ole täällä nyt näkösällä. Minähän voisin leikkiä vähän noita. Hurrrr. Näin sitä mennään. Tää voi toimia myös keppihevosena. Koppotis, koppotis, koppotis. Näin. Ei, mutta missä ne tontut? Missä ihmeessä ne oikein on? Tontut! Hilmati pippaa, missä ihmeessä oikein? Voi juku jepsis! Ei auta kun etsiskellä vaan. Etsis hölmöpukki. Pukki tulee. Tilikitappi, tippitappi, tilikitappi. Tilikitappi, tippitappi, eikö? Tip tap, tip tap, tipe tipe, tip tap, tip, tip, tap. Missä ihmeessä ne tontut oikein luuraa? Ei näy vaikka kuinka korvalla katsoo. Silloin kautta sillan alla Nyt kyllä pukki on kyllä aika todella varma. Ainakin 167% varma siitä, että täällä kyllä tonttujoukko varmasti löytyy. Pukki tiesi. Pukki tiesi, että täällä on bileet käynnissä. Kyllähän se nyt sillä lailla on, että tähänkin hommaan joku tolkku pitää saada ja joululaulu kyllä. Saako tonttu pyytää sieltä pikku alkusoitot? Päättynyt kaikon työ, kaks vain valveilon puolisoa. Lapsen herkkaisen nukkuessa, seimi kätkyessään, seimi kätkyessään. Jouluyö, juhlayö, paimenil yksin työ. Enkel taivaasta ilmoitti heil, suuri koittanut riemu on teil. Kristus syntynyt on. Kristus syntynyt on.
Maailmassa rauha myös ihmisille. Olkoon suosio suur. Olkoon suosio suur. Hyvää joulua!